Hello ja tervetuloa Back to Padel Ladies -turnauksen kaavioiden arvontaan. Minun nimeni on Hani Olsson ja olen Padel Ladies and Padel Gens ry:n puheenjohtaja. Paikalla on myös mieheni Nikko Olsson, joka on paikalla tuolloin 2.9. Porvoon Padel Areenalla ja toimii toisena kilpailujohtajana tuolloin. Häntä saa myös nykästä hihasta aina, jos tarvitsee jotain, mitä tahansa. No niin, aloitetaan kaavioiden arvonta. Olen tänne jo laittanut valmiiksi, että olemme 8 kaavioilla liikenteessä ja molemmissa on täysi kaavio. Miksi tuolla on 0/8? Tämä johtunee siitä, että olen jo kerran vahingossa tehnyt tänne arvonnan ilman, että valitsin näitä pareja mukaan. Eli nyt paremmalla onnella olen valinnut tähän kaikki parit mukaan ja tehdäänpäs lohkokaaviot. Suurella jännityksellä odotamme ja katsomme, näemme täältä, mitä tapahtuu milläkin kentällä. Kenttäjärjestystä tässä ei vielä näy, tulen sen julkaisemaan varmaankin huomenna, mutta kaikki 3 kenttää on ihan toistensa vieressä, eli ei sinänsä hätä. Aikataulu tulee menemään todennäköisimmin niin, että ensimmäiset D-luokan pelit alkavat kello 10 ja ensimmäiset C-luokan pelit kello 11. Ja viimeiset finaalit pelataan aikataulun mukaisesti siinä 3:30 ja 5:30 maissa. Mutta aikataulu toki sitten tarkentuu ja täydentyy vielä. Mutta tässä muodostui nyt D-luokan kaavio. Tervetuloa. Ja sitten sama hommeli C-luokan naisten kanssa. Eli ensin muistamme käydä täältä poimimassa kaikki mukaan paritukseen. Jälleen kerran meillä on 25 pinnaa siellä siidattavana. Ja sitten Generate Brackets. Elämme jännityksessä. Ja kas näin. Siellä selvisi tämäkin lohkojärjestys. Eli näillä kaavioilla menemme 2.9. Lämpimästi tervetuloa Porvooseen. Tarkemman aikataulun julkaisemme tuossa aikatauluvälilehdellä ja teille kaikille lähetettävällä linkillä lähiaikoina. Olssonit kiittävät ja samoin taustalla näkyvä virallinen valvojamme Ursula.